No mitä tuppikulli? Ootko kuullut se Junnu Vainion pornolaulu se? Hyi hyi te karjut tuppikullit, en teitä naida halua. Hei, istupa. Te tyhmät talikyrpäjulli. Hei, no. Istupa nyt Sirpa, älä alkaa. Noniin. Onko joku herkkähippiäinen taas valittanut huonosta terveydenhuollosta? Huomasitko mä sanoin hippiäinen, se on lintu. Titityy! Mä sanon nyt viimeisen kerran, että sen menon on muututtava siellä terveyskeskuksessa. Sanoppa sen vielä viimeisen kerran. Että sen menon on muututtava siellä terveyskeskuksessa. Potilaita pitää kohdella ihmisarvoisesti, ne on ihmisiä. No niin, kuka nyt on taas vinkunut ja valittanut? No, Parmas ainakin nyt, mutta Auni ei ole ainoa. Parmas, jumalauta! Sillä oli pillussa, kun ihan pieni häikkä, niin heti tulee vinkumaan lääkkeitä. Olis pessyt sen. Kyllä se varmaan on pessyt sitä ja tulee pesemään, mutta sulla on vaitiolovelvollisuus. Et sä voi puhua ihmisten asioista. Tämä tulee taas niin ikävä sinne patologian laitokselle. Sillä on niin rauhallista. Kukaan ei valittanut. Monesti aamulla ekana, niin mä vaan olin siinä sen kropan vierellä. Ihan hiljaa. Ja ihastelin sitä ruostumattomasta teräksestä valmistettua lavettia, jossa ne levolliset ja rauhalliset potilaat, niin ne vaan niin kuin on näin. Olla köllöttelee. Kuolleita. Niin siinä join sitten kahvit, sampukaa, vähän makkaravoileipää. Heikolla. Jatkuu! Rauhoita, ota työnnä perseeseen nyt ne piparit siitä. Sitten otin skapellin ja täydellinen viilto. Ja hiljaa hyräille maksa sieltä näin pois. Ja kukaan ei valita eikä vittuille. Täällä vaan huueta. Hei, sitten toi kielenkäytön on muututtava. Et sä voi puhua ihmisille, että ne on neekereitä ja hinttejä. Olen minä aukonut lesboja ja hinttejä. Ne on kaikki ihan samanlaisia ihmisiä. Samanlaiset aivot, samanlainen sydän, ei mitään eroa. Ja täällä vaan mulle huudetaan. Kyllä se sirkka Jokkeri on ainoa, joka mua ymmärtää. Älä lääpi, tinanappi! Ai. Mitä? Mulla on ihan pakko ottaa kuva susta. Hei, kamera pois. Oikeesti, sä näytät ihan mahtavalta. Kamera pois. Syytän sua työpaikkakiusaamisen. Työpaikkakiusaamisen perusteella sä olisit giljotiinissa. No niin, kiva. Minä poljen, sinä ohjaat, niin kuin tanssimassa. Hiljaa! Mutta nyt on tullut aika poistua baaritiskille nautiskelemaan kuumakin kuumempaa vanhoitten kakaota ja vielä kaiken lisäksi kuukävelytekniikoin. Taas mennään. Turului. Varo, sumeli. Ai, pöytä. Päivä. Ja toinen pöytä. Kynnys. Taas mennään. Ulko-ovi.